Heippa vaan jälleen kerran. Ja kiitos, että olet faijatyylien parissa tänäänkin. Tänään ajattelin, että YouTube nyt on pullollaan kaikkea sellaisia videoita, missä jengi käy läpi, mitä ne on ostellut YMS. Mutta ne on yleensä sitten jotenkin sponsoroituja tai jollain muulla tapaa vastuullisesti, ei niin fiksuja videoita. No, se on tietysti jokaisen päätettävissä. Mutta mä ajattelin nyt, kun faijatyylitkin tietysti ostelee vaatteita. Jos vaimoltani kysytte, niin ihan varmasti liikaa. Mutta ajattelin, että vois käydä jotain tässä läpi, mitä on syksyn aikana tullut ostettua. Nämä ei ole mitään kaupallisia yhteistöitä, eli mä oon ihan omalla rahalla vapaasta tahdostani kaikki nämä jutut ostanut, mutta on löytynyt jotain sellaisia juttuja, mitä mä oon niinku pitkään halunnut tai että löytyisi johonkin sopivaa hintaan tai jotain muuta. Niin tsekataan pari juttua ja katsotaan myös, miltä ne päällä näyttää. Ei tehdä sen enempää nyt ehkä semmoista fittihommaa, että keskitytään enemmän jutteleen siitä, että miksi mä oon ostanut sen tuotteen, mistä mä oon ostanut sen, jne. Ja ehkä tuossa samalla voi vähän jauhaa niin kuin sellaisesta vastuullisesta ostamisesta, second handista, uudesta, YMS, niin mennään tällaisella kuviolla tää video. Mutta mennään vähän kattoo, mitä meikä on löytänyt kaupoista. Ja ihan ensimmäisenä tsekataan yhdet farkut. Nämä on Leviksen 505 malli. Mä tykkään mallista. Tätä on harvemmin löytynyt second handina. Ja mä ostin nää tosta Tampereelta upeasta second hand liikkeestä, eli hei second handista. Shoutoutit sinne ja terveisiä. Löysin tosi hyvään hintaan ja mä oon etsinyt vähän tällaista tosi rentoa, hienosti kulunutta mallia. Ja nää löytyi sieltä. Suosittelen vahvasti, jos kaipaat farkkua tai rotsia tai ihan mitä tahansa, niin siellä oli ihan törkeä hyvä valikoima kaikkea. Niin menkää tsekkaan mitä sieltä löytyy. Mutta se miksi mä tykkään näistä, niin nämä on aika niinku bagit, mutta sitten kuitenkin erityisesti tosta niinku jotenkin ylhäältä istuu tosi nätisti itselle. Nämä on itse asiassa mulle poikkeuksellista. Mulla on välillä Levikseltä 3/6 vyötärön, eli nämä on ehkä normaalia isompaa, mutta hyvin pysyy ylhäällä, hyvin istuu, tosi monikäyttöiset, pystyy käyttämään Chelsea bootsien kanssa, lenkkareiden kanssa, loafereiden kanssa, melkein minkä kanssa vaan. Ja ympäri vuoden, niin tämä oli sellainen ostos, mistä olin erittäin tyytyväinen, että löytyi. Ja tollaset Levikset. Joo, suosittelen. Hei second hand, hei vaan. Sinne niin kaikki ostoskelee. Eikä tää ei ollut edelleenkään mikään maksettu yhteistyö. Ja seuraava itemi, tää olikin jo tuossa yhdellä videolla. Eli Nudien nahkarotsi. Tämäkin on myös second handi löytö Intsistä. Eli siellä kun tuli Nudielta second handi farkkua ja kaikkea yläosia, niin bongasin tän sieltä ja on siis halunnut ostaa nahkatakin niin kuin pitkään. Ei ole vaan löytynyt sellaista, on meinannut jo tilatakin, mutta ei ole löytynyt sellaista, mitä niin kuin haluaisin. Mutta nyt löytyi aivan jäätävän hieno. Siis mä hypistelin tätä nahkaa, niin mä niin halusin mieluummin tyyliin syödä tämän, kuin pistää päälle. Niin siis sopiva. Nahkatakissa on tietysti se hieno, että kun joku on vähän sitä jo käyttänyt, niin se on vähän pehmentynyt ja jne. Niin ihan törkeä hieno ja tosi hyvä hintainen. Se oli tärkeä tämmöiset, nyt uutena maksaa varmaan joku 5-6 hunttia.
en tiedä, jotain semmoista, niin tää lähti sieltä alle 200 €, eli suosittelen meneen sinne Intsiin penkoon niitä nudien kamoja, koska sieltä löytyy farkkuja 50 ja nahkatakkeja alle 200 €, niin mahtavaa, vaikka tämän sesonkin on ehkä vähän mennyt ohi, tai rupeaa olemaan pikkusen ehkä kylmä käyttää, mutta kyllä aina välillä voi silti nyt tässä loppusyksystäkin, vaikka miksei talvellakin, ei sitä ikinä tiedä, minkälainen keli on. Mutta tää on super monikäyttöinen, mulla mahtuu tonne huppari alle, kauluspaita alle, T-paidan kanssa, minkä kanssa vaan, ja menee sitten niin kuin nytkin noitten farkkujen kanssa, ja menee vähän vaikka suorempien housujen kanssa, ja menee minkä kanssa vaan, niin tää tulee olemaan varmasti sellainen pitkäaikainen sijoitus, mikä myös on tosi tärkeetä, ja näin poispäin. Mutta menkää tsekkaan Intsiin. Ai niin, ja Intsi on itse asiassa uudistanut vielä niiden miesten osaston, niin siirsin sen sinne alakertaan. Mä en ole itse vielä käynyt edes kattoon, niin mielenkiinnolla myös käykää tsekkaamassa uusia tiloja. Ja kolmas itemi on Dries Van Notenin farkkutakki, tai mä sanoisin, että tää on farkkutakki ja vähän niinku overshirt. Ostin tämmön juuri Beam Hillistä, itse asiassa Beamista, Beamin puolelta, eli shoutoutit Beamiin ja Beam Hilliin, ihan siis Euroopan tasolla legendaarisimpia ja niinku parhaita vaatekauppoja, mitä keksin. Suuri arvostus heille. Dries Van Notenin vaatteet on aika arvokkaita ja mä harvoin ostan niitä uutena, täytyy myöntää. Menee ehkä vähän sen mun kipurajan yli joskus, mutta toki kyllä mä sit jos mä löydän jotain, niin tykkään myös käyttää rahaa vaatteisiin, enkä nyt pelkästään mitenkään alerottaile tai muuta. Mutta tää oli tosi hyvässä alessa, joten tää lähti matkaan. Tässä on ihan sikahieno kuosi, tämmönen vähän niinku kamo kautta 70-luvun viba. Ja tää oli just sopivan lyhyt ja just sopivan kokonen, sellainen mitä mä halusin, niin tälle tulee varmasti niin paljon käyttöä kuin keksiä vaan voi. Kesät, talvet. Talvella mä käytän paitana ja kesällä sitten takkina. Tässä on myös taskut YMS, mutta ihan siis tää kangas ja toki laatu ja kaikki, niin vei mun sydämen kyllä sillä samalla hetkellä, kun mä tän siellä Beamin hyllyssä näin. Ja ehkä tuossa samalla voi vähän haipata tai mainita siitä, että vaikka mäkin nykyään tuntuu, että kaiken pitäisi olla second handia ja kaikki pitäisi ostaa second handina, niin pitää myös muistaa, että vastuullisesti tehdään myös uusia vaatteita, ja jos sä ostat second handina jotain kuraa, mikä ei ole ollut vastuullista, niin ei siitä ole mitään hyötyä. Plus, että jos ei niitä liikkeitä tueta, jotka myy uutta kamaa, niin niitä liikkeitä ei kohta ole. Voi olla, että mä tästä joskus puhun enemmänkin. Siis tuen ehdottomasti sitä, että ostakaa second handia, mutta ostakaa myös uutta kamaa, kunhan se on vastuullista, ja ostakaa maltilla. Ei sitä ostakaa sellaisia asioita, mitä te käytätte sitten paljon. Se on ehkä se mun periaate ostoskeluun. Tää on mahtava. Kiitos Beami. Shoutoutit sinne. Olette upeita. Ja sitten vielä tällainen upea villapaita, tällainen pike-polo-mallinen. Tämä on tilattu Kossilta. Ja Kossin kanssa mulla on ollut vähän sellainen ristiriitainen fiilis aina. Kamat, mitä mä oon ostanut sieltä, on laadukkaita. Mutta sitten samalla mua vähän mietityttää se vastuullisuus, koska he ovat samaa emoyhtiöä, mihin kuuluu H&M, joka on kaikkea muuta kuin vastuullinen. Ja mutta Kossin vaatteet on ollut laadukkaita, eli tavallaan, että jos mä saan hyvää hintaan kamaa ja ne kestää, niin mä koen, että se on vastuullista. Se, mikä kysymys mulla on aina vähän ollut, että missä ne valmistetaan, kuka ne valmistaa, mistä matskuista, YMS.
Mutta se ilokseni huomasin tämän paidan kanssa, että Kossi on niiden nettisivuilla kertoo nykyään, mistä se villa tulee, missä tehtaassa se valmistetaan ja YMS tällaista, niin se vähän niin kuin vakuutti mua lisää. Totta kai ne voi meikäläistä kusettaa kuinka paljon haluaa, mutta sitähän me ei tiedetä tarkkaan, kun en mä nyt siellä tehtailla ole käynyt. Enkä mä nyt eikä aika tietysti voi tietää niin kuin kalliimmistakaan ja niin kuin laadukkaammista merkeistäkään, missä ne oikeasti ne kamat tehdään, mutta johonkin pitää vaan luottaa. Ja tässä on siis aivan mahtava kuosi, tällainen vähän tommonen jaguari-printti tai tollainen tehty toi villakangas. Kävi muuten tämän kanssa ihan legendaarisen niin kuin surkea juttu ekan kerran, kun tilasin tämän. Ja tietysti mä katsoin, että sieltä oli aika mennyt niin kuin aika moni. Mä luulen, että tätä ei ollut paljon tehty. Sieltä oli aika moni koko jo loppunut ja sitten mun oma koko löytyi ja mä tilasin sen. Ja tietysti kaikki tietää, jotka nyt intohimolla vaatteita ostaa, se odottelu on aina niin kuin tuskaisen karmivaa. Ja sitten paketti tuli, niin juman kautta siellä oli väärä paita. Ja oli paha homma, mutta saatiin hoidettua onneksi Kossin kanssa tämä niin kuin vihdoin sitten tämä tuote itselle. Mutta ihan super mukava päällä ja hyvälaatuista kamaa ainakin siltä tuntuu. Sellaista settiä tänään. Loppukaneettina. Olen löytänyt hienoja asioita itselleni, niin tulen varmasti niitä videoilla käyttämään. Ja haluan vielä painottaa sitä, että ostitte sitten second handia tai uutta, niin ostakaa vastuullisesti, kuluttakaa vastuullisesti. Mulla on ihan hemmetisti vaatteita, mä tiedän sen, mutta ne on kaikki vastuullisesti ostettu ja pitkään käyttöön, niin mä uskallan hyvällä omalla tunnolla myös niitä esitellä ja näin poispäin. Mutta sellainen faijatyylit video tällä kertaa. Tarkoitus tässä on tehdä vähän erilaisia juttuja syksyn mittaankin ja näin. Ihan mahtavaa, että olette käynyt niitä videoita katsoon Instagramissa sekä YouTubessa. Kiitos siitä. Ja jos tykkäätte, niin jakakaa kavereille, sukulaisille, tuntemattomille tätä faijatyylien ilosanomaa ja näin poispäin. Ja vaikka ette jakasikaan, niin näitä tulee ihan pommin varmasti lisää, kuten olen sanonut, niin ihan täysin itsekkäistä syistä näitä teen. Mutta hei, kiitos kun katsoit videon loppuun ja mä otan mielelläni aina palautetta vastaan. Oliko hyvä aihe, oliko hyvä video, mitä te haluaisitte, minkä tyyppisiä videoita haluaisitte YMS ja näin poispäin. Ja ensi viikolla varmaan tulee hyvin poikkeuksellinen, vähän erilainen faijatyylivideo, koska mä oon halunnut vähän yhdistää tähän tiliin jo alun perin musajuttuja, niin katsotaan mitä meikäläinen keksii. Jes, mutta seuraavaan kertaan. Se on moro!